Tuntuuko susta koskaan siltä, että on aika lakata elämästään ylhäällä ja alkaa elättää alhaalla? Hyvät naiset ja herrat, Juhana Kiiski! Tiesit, että kaikki sanoo sua loseriksi. Mä ilmoitin sut uuteen battleen. Mitä? Sä tiedät, että mä en battlaa enää. Mä tiedän, että susta on siihen. Jos sä voitat nyt, kaikki unohtaa sun jäätymisen. Tätä jätkää on saattu yhdeksi kaikkien aikojen kovimmista räppäreistä. Miksi kaikki väittää tietävänsä paremmin, että mitä mun pitäisi tehdä? Mä oon päättänyt, että mä en enää battlaa ja se siitä. Teen tässä vaikka tekisit silleen... Ei mitään muttia, mä en tee sitä. Ja sä huomaat, että jos sä tutkit tätä puun tekstuuria, niin tässä... Hei, anteeksi! Pitäisikö joku teistä pojista vähän auttaa mua? Joskus musta tuntuu, että mun pitäisi tehdä jotain suurta. Lopettaa pelkääminen ja tarttua tilaisuuteen, tietsä? Entäs vaan pelottaa liikaa? Sitten täytyy vaan uskaltaa enemmän. Sä oot söpö. Tuu käymään joskus. Mä tykkään räppäreistä. Mut enhän mä räppää enää. Musta tuntuu, että mä oon rakastunut. Hei, sulla on tunteet jotain kohtaan, niin sun pitää kertoa se silleen. Sulla on mitään menetettävää. Totta. Sä oot kyllä fiksu jätkä. Kiitos. Ei mitisti. Sori, mä otin Nelliä. Oisko se täällä? Mä teen sen. Mä oon päättänyt, mä päätän sitä mulkkuu vastaan. Murskaa se, poika. Murskaa se. Yksi hetki voi määrittää unelman. Yksi ilta voi määrittää rakkauden. Yksi rakkaus voi määrittää elämän. Vain yksi mahdollisuus. Vain yksi yö. 23. elokuuta taiteiden yönä Juhana Kiiski kohtaa Roope Salmisen kaikkien aikojen rap-battlessa. Juhana Kiiski. Roope Salminen. Nelli Pedro. Suomen parhaat hip-hop-coverit. Hei, huutaa sun nimeä. Mä oon valmis.